Moro. Aita mitä mä teen tässä tallilla, niin mä nyt pitkän ajatuksen jälkeen ja ajattelin, että mä laitan Petrille, kun se tarvii rakentaa, niin entistä enempi niin tarvii. Niin mulla on itellä Hitachin tuotteita, mitä mä käytän, niin mä laitan nää, että laitan loput devaltit, mitä mulla on. Tää on täällä uudemmalla 18 voltin liukuakulla oleva. Tässä on pulttipyssy. Pulttipyssy, että ihan kätevä peli monessa ruuvaamisessa. Sitten on se vanhaa sarjaa, niin yksi akku lisää. Ja sitten samalla täällä uudella liukuakulla, 4 milliampeerin liukuakulla, niin pitää vaan vähän pölyä täynnä, niin prälläkkä. Eli ei sit, nyt pitäisi, kun on akut täynnä, niin saada huomattavasti 5 kertaa enempi kuin niillä vanhemmilla, mitä mä annoin. Niin vähän itsellä tuli paha mieli, että kun yrittää tehdä, niin niistä akut menee niin huonosti, kun ei ollut kunnon akkuja antaa. Niin mä tässä pakkaan nää tänne, mitenkä mä nyt näitä parhaimmaksi saan. Ja laitan sitten Petrille menemään, niin mitenköhän nämä on niin hienoja, että tyhmä mies ei osaa kato laittaakaan. Niin. Tuosta vielä tämä liukuakun laturi, niin kannattaa puhaltaa nämä paineilmalla, kun nämä on aika pölyisessä paikkaa ollut tässä tallissa. Noin, niin. Sitten mä varmaan vähän laitan näitä Vissin paketeista tulletta pehmustetta, ettei ne hakkaa siinä niin kovasti. Niin. Aino vähän mukaampi. Niin. No niin, nyt se on paljon tiiviimpi. Ja nää on joskus tullut itse ostettua, kun mä pidin korjaamoa ja muuta, niin silloin, mutta ei oo tarvetta enää, niin mulla on tota, mitä mä käytän, niin nää Hitachin 18 volttiset ja nää on 5 milliampeerin akkuja. Mulla on sitä puukkosahaa ja rälläkkää pulttipyssyä. Porakone taas semmonen akkuvalase, niin niillä ajattelin, että mä pärjään vallan mainiosti. Ja sitten tietenkin noita tavallisia nauhakoneita, että niissä on piuha, niin niitä on olemassa. Käytetään sitten niitä sitten tota tarvittaessa. Meinaan tulla vähän. Tää ei nyt ihan mennykään niinku drömsessä. Kokeillaan. Nyt rupee jo vähän näyttää siltä, että oho, se on vähän evähäti. Tää pakkaaminen on ihan muu juttu, ihan selvä. Juuni. Petri Vallius nimellä ja Vallius testaa, niin kannattaa käydä katsoa niitä Petrin rakennelmia sun muita. Niin. Ai se nyt on paha ollenkaan. Tää on vähän, mutta ei kai se sitten rikki mene. Niin. Tässä on kyllä hyvä tää kahvasysteemi. Niin pistää ne päällekkäin ja sitten jesarilla.
kesarilla vaan kasaan, niin tulee hyvä. Ai ai. Nää on hupparikin nosta. Joo, niin toivotaan, että näistä on enempi iloa ja hyötyä Petri projekteihin. Niin Petri taas jeesas mua, niin noissa kuvausteknillisissä asioissa kuvasti, että helpotti meikäläisen elämää sillä, että mitä en ois millään itse tajua. Kertoi niin sanotun salaisen aseen, mitä mä en nyt kertoo, niin au. Tuossakin olisi sattunut, jos olisi lyönyt sormensa johonkin. Vai miten se meni? Vaimo tuo mulle, kun se saa, niin jätessä tuosta, niin mä saan sitten siihen ympärille, niin ei näe uteliaille, niin ei tule kiusausta uteliaiden ottaa ja katsoa, että mitä siellä on. Jotenkin ihan rahan arvosta tavarata. Silloin noin ja vielä niin pirun vaan, kun se painaa niin paljon, niin varmaan postikuhat on tähtitieteelliset, mutta näillä on pakko mennä, mitä on, niin katsotaan, kuin ukon käy, niin mulla on, kun mä säästänyt sitä iPhonea varten, kun pitää se 256 giganen iPhone saada, kun toi on toi 32 giganen aina tota muisti täynnä, ja sitten mä poistelen niitä, joutuu tuhoon ja muuta, niin sitten käy niin, että menee ne videot, mitä oot just kuvannut, niin Swappieltä katsellut ja noita muita, niin se on kuitenkin 400 ylitte käytettynä halvin kuntoluokka, semmonen iPhone 8 plussa 256, niin semmoista mä oon unelmoinut tossa. Mut saa nähdä, kuin käy, niin kun on tuota romua tallista myynyt, niin on vähän saanut kerättyä niin rahaa, mutta löysitkö sä, rakas, muovikassia tai? No ei, mut mä haluan hakea sisään. No jos sä viit. Juu, niin ei mitään, mä otan seuraavan videoklipin, kun vaimonkaan lyödään tähän muovit ympärille, niin katsotaan sitten lisää, niin kohtaan. No niin, nyt me laitettiin tää 2 Devaltin työkalulaatikkoa tänne jätesäkkiin, ja jätesäkki sitten suljetaan jesarilla. Nyt on vaan, että ootas tuota, tossa on, jos sä taitat ne päänyn eka, niin nyt ei oo kissoille tähän pakettiin mitään, niin, mutta eiköhän näitä muita eläinrakkaita immeisiä on niin paljon, niin tuota, käännöksen otettu. Anna vie toi. Joo, mä kyllä laitan sitten ympäri. Joo, mutta et sen pysyis. Ai ai. Noin. Sitten tää toinen pää, kun katsoo. Tää on kyllä hyvä, kun vaimo auttaa aina joka asia. Vaikka se joillekin punainen vaate tuntuu oleva, että nainen on tallissa ja osaa työkalut enempi kuin moni mies ja tolloin. Tosi hieno. Tää on kyllä ärtsyä tää musta. Jesari. No niin. Nyt te vaan vetää musta.
Just noin päin. Noin, taas käännetään. Joo, taas käännetään. Oota, niin aloitetaan siitä. Varmaan pakko vetää tästä niin. No niin, ota siitä pyörästä lisää. No kyllä se siitä kun painaa. Niin se rupee ole aika hyvä siinä, että pitäisikö onks meillä paperia semmoista, mitä saadaan, mihin se nimi kirjoitettua tähän. No meillä paperi. Ja annaks tavallista jesaria tuolta? Niin siihen ottaa tussikin. No siinä on päälläkin. No, tämän purkin toisella puolella. Niin, mutta kun tää on parempaa kuin tuo. Okei. Okay. Joo. Noin, niin saadaan kirjoiteltua tähän paremmin. No tää varmaan riittää, kun tähän kirjoittaa tussi. Tämä olisi mieltä, että se riittää siihen. Joo, katsoo semmonen tussi, mikä ottaa tähän. Noin. Kyllä tulee hieno paketti taas, että mä oon ihan kyllä pro tää teipin suhteen aina. Joo, se on. Noin. Nämä kulmathan aina kieltää itseään. Katsotaan, niin kyllä tästä tulee ihan hyvä. Jatka tuosta tuohon. No. Onko täällä se musta tussi silloin? On, tuli. Se on tässä rasissa. No ja nyt se paperi siihen. Totani. Laita sieltä yläreunastakin. Noin ja mä vedän ne reunat, niin pysyy sitten. Oho, no sehän meni hieno. Au. Todi. Mä pätkäsen tässä, kun mä en halua Petrin osoitetta niin kuin yleisesti laittaa kenenkään tietoa ilman Petrin lupaa, niin katsellaan tässä ja palataan juttuun.